No niin, arvoisa puheenjohtaja, hyvät osakkeenomistajat, hyvää iltapäivää ja tervetuloa myös minun puolesta tänne yhtiökokoukseen. Ennen kuin aloitan, niin esittelen muutaman johtoryhmän jäsenen, ketkä täällä on paikalla, tai oikeastaan yhtä lukuun ottamatta kaikki on paikalla. Meillä on henkilöstöjohtaja Camilla Wikström, talousjohtaja Henri Cederholm, kehitysjohtaja Markku Leskelä ja tuotantojohtaja Harri Pihlajaniemi. Ja sitten lähdemme varsinaiseen esitykseen. Ja aloitan Metsä Board tänään ja meidän strategia. Metsä Boardilla on kaksi päätuotetta, taivekartonki ja valkoinen kraftliner. Ja näissä molemmissa tuotteissa Metsä Board on Euroopan suurin toimija, suurin valmistaja. Taivekartonkeja käytetään kuluttajapakkauksiin. Yli puolet taivekartongista, mitä me valmistamme, menee ruoka- tai tarjoilupakkauksiin. Ja leijonaosa menee myöskin muihin kuluttajatuotteisiin, kosmetiikkaan, lääkkeisiin ja muihin kuluttajatuotteisiin. Graafinen loppukäyttö on kovin pieni verrattuna siihen, mitä se takavuosina oli, kun ihmiset vielä lähettelivät postikortteja ja lukivat pokkareita enemmän kuin tänä päivänä. No sitten valkoiset kraftlinerit, lähes 75% menee tästä meidän tekemistä kraftlinereista niin vähittäiskaupan erilaisiin ratkaisuihin, myyntitelineisiin ja sen tyyppisiin tuotteisiin. Ja myöskin sitten muita kuluttajatuotteita pakataan näihin meidän kraftlinereihin ja verkkokauppa tietysti on merkittävä siivu myös. Eli osana Metsä Groupia tuotanto on lähellä tärkeintä meidän raaka-ainetta, eli pohjoista puukuitua. Meillä on 8 tuotantolaitosta, 7 täällä Suomessa ja 1 kappale Ruotsissa. Ja nyt näistä 8 laitoksesta 7 seisoo tämän Suomen lakon takia. Eli tämän viikon maanantaina viimeinenkin meidän kartonkitehdas täällä Suomenniemellä jouduttiin pysäyttämään. Osa tehtaasta on pysäytetty puuraaka-aineen puutteen vuoksi ja osa tehtaasta sitten varastotilojen täyttyessä. Eli tällä hetkellä meidän Suomen tehtaalla on kovin hiljaista, mikä on tietysti valitettava juttu, kun tilausvirrat edellyttäisivät tai mahdollistaisivat aivan täyden käynnin. Mutta tuotantolaitokset on täällä Pohjolassa, Suomessa ja Ruotsissa. Päämarkkinat on tietysti Euroopassa, jonne toimitamme taivekartonkia, lineria ja jonkun verran myös markkinasellua. Mutta merkittävä osa tuotannosta menee Amerikkoihin ja Pohjois-Amerikkaan erityisesti. Ja siellähän me olemme viime vuosina kovasti kasvaneet sekä taivekartongin että valkoisen kraftlinerin osalta. Ja sitten Aasia ja Tyynenmeren alue on meille, niin kuin tuosta näkyy, aika pieni markkina-alue. Sinne menee jonkun verran taivekartonkia ja markkinasellua. Meidän kartonkikapasiteetti tänä päivänä viime vuonna toteutettujen investointien jälkeen on vajaa 2,3 miljoonaa tonnia ja sellu- ja kemihiirekapasiteetti sitten vajaa 1,7 miljoonaa tonnia. Ja meidän liikevaihdosta vajaa 60% tulee taivekartongista, tuommoinen 1/4 tulee linereista ja loppu sitten markkinasellusta ja muista toiminnoista. Meidän visio on olla innovatiivisten ja vastuullisten kuitupohjaisten pakkausratkaisuiden halutuin toimittaja, joka luo arvoa asiakkaille maailmanlaajuisesti. Ja tässä visiossa jokaisella sanalla on merkitys. Me oikeasti haluamme, että asiakkaat näkevät meidät innovatiivisina ja vastuullisina, ei pelkästään kartongin tuottajana, vaan ratkaisuiden tuottajana heidän haasteisiin. Me haluamme olla paalupaikalla kaikille meille asiakkaille, eli olla halutuin toimittaja, ja pelaamme tätä kartonkipeliä maailmanlaajuisesti. Meidän strategia yhdellä lauseella kuvattuna on tuossa vasemmalla, eli kasvamme kuitupohjaisissa pakkausmateriaaleissa ja uudistamme teollisia toimintoja. Ja sitähän me nimenomaan viimeiset vuodet olemme tehneet, toteuttaneet tätä strategiaa määrätietoisesti.
Ja miten me tätä toteutamme on meidän strategisten ohjelmien kautta. 5 kappaletta strategisia ohjelmia, ensiluokkainen toimija, tehokas innovointi, turvalliset ja tehokkaat toiminnot ja orgaaninen kasvu, edelläkävijä vastuullisuudessa ja motivoitunut työyhteisö. Kaikki meidän tekeminen, vuosisuunnitelmat ja investoinnit ja näin päin pois pohjautuvat näihin strategisiin ohjelmiin. No sitten viime vuodesta. Ennen kuin lähdetään liikkeelle, niin muistutan tietysti, että toissa vuosihan oli yhtiön historian paras vuosi, vuosi 2022. Eli lähtökohta viime vuoteen oli tietenkin haastava. Ja viime vuosi ei sitten ollutkaan niin hyvä kuin se toissa vuosi. Kartonkimarkkina heikkeni, sellumarkkina heikkeni. Siinä perussyitä tälle asialle, jos katsotaan niin kuin kartonkin näkökulmasta, niin silloin kun oli vielä koronapandemia, niin kartonkihan kävi todella hyvin kaupaksi 2021 vuonna ja 2022 vuonna. No viime vuonna pandemia hellitti otteensa, koko arvoketjussa lähdettiin alentamaan varastoja ja se näkyy sitten meilläkin heikompina tilausvirtoina. Tämän vuoden alkupuolella tilanne on taas parantunut toiseen suuntaan, mutta viime vuotta kyllä leimasi tämä alhainen tilausvirta verrattuna toissa vuoteen. Ja niinpä sitten jouduttiin tuotantoa sopeuttamaan, toisin sanoen lomauttamaan Suomen tehtailla henkilöstöä tilapäisesti viime vuoden puolella. No, pidettiin kuitenkin käyttöpääomasta tiukasti kiinni, emme antaneet varastojen liikaa nousta ja se tuki sitten tätä meidän vahvaa kassavirtaa. Ja vuosittainen kustannusinflaatio ilman sellukustannusta oli noin 4% edelliseen vuoteen verrattuna. Liikevaihtoa syntyi pikkusen karvan vaille 2 miljardia euroa, eli hyvinkin tuommoinen 500 miljoonaa vähemmän kuin toissa vuonna. Tulosta 122 miljoonaa, liiketoiminnan kassavirta, rahavirta 343 miljoonaa, ja sitten tuossa näkyy nämä kartonkitoimitukset ja tuotanto. Eli ne olivat noin pyörein luvuin 75% alemmat kuin edellisenä vuonna. Ja se toimitusmäärien kehitys näkyy tuossa oikealla kvartaaleittain, vuosineljänneksittäin. Eli aika monta kvartaalia putkeen on sieltä 22 vuoden loppupuolelta sitten tultu alaspäin. Nythän ennuste oli, että tällä ensimmäiselle kvartaalille suunta kääntyy. Ja tosiaan kartonkien kysyntää vähensi tämä kuluttajatuotteiden kysynnän lasku. Siihen toki vaikutti inflaatio, ihmisten ostovoima, kuluttajien ostovoima ja siihen päälle sitten nämä varastojen sopeutustoimet. Osin myöskin aasialaisen ja kiinalaisen kartongin valmistajien aktiviteetit täällä meidän kotimarkkinoiden läheisyydessä vaikutti myös eurooppalaisten kartongin tekijöiden tilannetta niin kuin tiukentavasti. Ja näiden kaikkien syiden johdosta sitten tämä volyymikehitys on tuon kuvaton näköinen. Me kuitenkin keskityttiin päämarkkina-alueelle niihin asiakkuuksiin, jotka hyötyy meidän ensikuitukartonkien erinomaisesta suorituskyvystä ja meidän palveluista. Ja viime vuonna verrattuna vuoteen 2022 vielä pystyimme nostamaan meidän keskihintoja, mikä tietysti auttoi ja helpotti tässä viime vuoden tuloksen tekemisessä. No sitten tässä on nämä meidän julkiset taloudelliset tavoitteet. Vertailukelpoinen sijoitetun pääoman tuotto. Tavoitehan on olla kaikkina aikoina yli sen 12%. Ja viime vuonna siitä tavoitteesta sitten jäätiin aika reilusti, koska liikevoitto oli niin alhainen edelliseen vuoteen verrattuna. Ja nettovelkaa suhteessa vertailukelpoiseen käyttökatteeseen ei saisi olla yli 2,5, ja nythän ollaan siellä hyvinkin alhaisilla tasoilla, mikä on tietysti hyvä. Meidän tase on vahva ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. No, viime vuonna valmistui merkittäviä investointeja. Jo hallituksen puheenjohtaja mainitsema Husumin taivekartonkikapasiteetin kasvattaminen. Lisättiin kapasiteettia 200 000 tonnia. Startti oli marraskuun loppupuolella. Ja nyt siellä on sitten tämmöinen viritysvaihe menossa, kiihdytysvaihe menossa. Tavoite on, että tämä 600 000 tonnia taivekartonkia on täysmääräisesti markkinoilla sitten
vuonna 2026. Investoinnin kokonaisarvo 230 miljoonaa euroa ja siihen päälle sitten, varmasti muistatte tai osa muistaa Husumissa meillä on oma satama, niin satamaterminaaleja kehitettiin noin 20 miljoonan euron edestä vastaamaan sitten tähän korkeampaan kapasiteettiin ja korkeampaan tuotantoon. Eli siellä on kiihdytysvaihe menossa. No sitten Kemin Kraftlinerin kehitysohjelma valmistui syyskuussa viime vuonna samaan aikaan, kun Metsä-Fibren biotuotetehdas starttasi. Ja tämän ohjelman seurauksena saamme 40 000 tonnia uutta Kraftliner-kapasiteettia, ja se arvioidaan olevan täysmääräisesti markkinoilla ensi vuonna. Eli uusi kapasiteetti 465 000 tonnia. Ja tässä ohjelmassa myöskin sitten tavoitteellisesti vähennetään veden ja energian käyttöä per tuotettu tonni. Investoinnin arvo kaiken kaikkiaan 110 miljoonaa euroa. Ja tässä yhteydessä myös tämä valkaisemattoman sellun tuotantolinja siirtyi Metsä-Fibreltä Metsä Boardin omistukseen. No kestävästä kehityksestä. Tämähän on meillä aina ollut tärkeää ja tulee olemaan jatkossakin erinomaisen tärkeää. Tämä siirtyminen kohti fossiilittomia tehtaita jatkui. Eli fossiilittoman energian käyttö kaikesta energiasta on jo tasolla 90%, eli viimeinen 10% pitää vielä saada aikaiseksi. No viime vuonna, kun jouduttiin rajoittamaan tuotantoa, täällä Suomen tehtaalla ajettiin ylös ja ajettiin alas tehtaita, kun jouduttiin kapasiteettia rajoittamaan tai tuotantoa rajoittamaan, niin nämä toimet heikensi energia- ja vesitehokkuutta. Taas tämä vuosi on tältäkin osin lähtenyt paremmin liikkeelle. CDP:ltä saatiin A-tason tunnustus avoimuudesta, niin kuin videoltakin nähtiin, ilmastonmuutos- ja vesiturvallisuusasioissa. Ja se, mikä tehtiin myöskin viime vuoden osalta, oli tämä EU:n kestävyysraportointidirektiivin mukaiset raportointivaatimukset. Niitähän ei olisi ollut pakko vielä tuolla toimintakertomuksessa esittää, mutta teimme tämmöisen harjoituksen tai kenraaliharjoituksen, jotta olemme sitten valmiimpia ja erinomaisen valmiita niin kuin ensi vuonna, kun tämä tulee sitten ihan pakolliseksi. Ja meidän vastuullisuustyömme keskiössä on ilmastonmuuton hillitseminen, luonnon monimuotoisuuden vahvistaminen sekä tuotantoresurssien tehokas käyttö. No markkinatilanteesta, jos katsotaan vähän tätä pidempää markkinatilannetta tai isoa kuvaa, niin tämä koko globaali pakkausmarkkinahan on iso, ja siitä noin 32% on kartonkia ja 36% muovia, 14% muuta kuitupohjasta. Mutta mikä sitten tukee tätä meidän esikuitukartonkien kysyntää, niin on listattu tuossa. Väestön kasvu, kaupungistuminen, keskiluokan kasvu kehittyvissä maissa, kuluttajien preferenssit, kuluttajat preferoi tutkimusten mukaan enemmän näitä uusiutuvista materiaaleista tehtyjä pakkausmateriaaleja kuin fossiilista, ja myöskin sääntely ja kierrätyskuidun heikentynyt saatavuus. Mehän kilpailemme kierrätyskuitupohjaisten kartonkien kanssa ja tällä meidän ensikuitukartongilla, ja kun paperin kulutus globaalisti alenee, niin myöskin kierrätyskuidun saatavuus heikkenee, ja sitä kautta se on hyvä positiivinen asia ensikuidulle. Vielä tuolta vasemmanpuolimmaisesta kuvasta tai tuosta kakusta, niin tämä koko kakkuhan kasvaa noin 4% vuosivauhdilla. Ja jos katsotaan sitten kotolokartonkien kasvuvauhtia, niin se on siellä 3,7% volyymissa per vuosi. Ja tästä kasvusta, tai tämä kasvu näillä meidän ensikuitukartongeilla, niin on keskimääräistä nopeampaa arvioitu olevan verrattuna näihin kilpaileviin tuolla alhaalla todettuihin SPS:ään, eli puhtaasti sellupohjaiseen kartonkiin. CUK on sama juttu, puhtaasti sellupohjainen kartonki, ja VLC on sitten tämä keräyskuitupohjainen kartonki. Eli kasvumarkkinoilla ensikuitukartonkiemme kanssa olemme. Ja mikä sitä myöskin tukee on, että näillä brändiomistajilla ja vähittäiskauppaketjuilla on vahva sitoutuminen vastuullisuuden parantamiseksi. Siellä tavoitellaan uusiutuvien pakkausmateriaalien käytön lisäämistä, ylipäänsä materiaalikäytön vähentämistä, eli kevyempiä ratkaisuja, kestävää hankintaketjua, kierrätyksen varmistamista,
ja myöskin tuotteiden hiilijalanjäljen pienentämistä. Ja nämä useat kansainväliset brändiomistajat, niin kuin tuossa todetaan, niin ovat asettaneet tavoitteeksi 100% heidän käyttämistä pakkausmateriaaleista tulisi olla kierrätettäviä, kompostoitavia tai uudelleen käytettäviä. Ja tässä uskon, että olemme tätäkin taustaa vasten vahvoilla. Meidän kehitystyön kaksi niin kuin päälinjaa tai pääasiaa on edelleen keventää ja tehostaa meidän kartonkien resurssitehokkuutta. Ja toinen on sitten barrier-kartonkien kehittäminen vaihtoehtona muoville. Barrier-kartonki on siis lähinnä taivekartonkia, jossa on tällainen suojakerros, joka on sitten rasvan kestoa, kosteuden kestoa vastaan hyvä. Erityisesti tuonne pikaruokapuolelle. No sitten tämä hiilijalanjälki, pakkausmateriaalien hiilijalanjälki. Tähän vaikuttaa tietenkin tuotannossa käytetty energia, ja meillä nyt ollaan jo siinä tilanteessa, jonka äsken totesin, että 90% energia on fossiilitonta. Ja sitten tämä materiaali- ja resurssitehokkuus, eli pakkausta keventämällä kuidun energia- ja veden käyttö per tuotettu tonni vähenee ja pakkausten hiilijalanjälki tätä kautta pienenee. Ja verrokkikartonkiin verrattuna erilaisten tutkimusten mukaan niin olemme tässäkin vahvoilla. No sitten ilmoitimme tässä aivan hiljattain että aloitamme uusia investointeja nykyisillä tehtailla. Siinä yhteydessä, kun ilmoitimme, että Kaskisten kartonkitehdashanketta ei toteuteta, niin sitten me kerroimme, että no mitä me toteutamme, niin aloitetaan tuosta vasemmalta. Me suunnittelemme Husumissa sellutehtaan vanhojen kuitulinjojen korvaamista uudella kuitulinjalla. Ja siellä sitten Husumin tehtaalla myöskin niin kartonkikone 2:lle uusia tuotteita. Husumin kartonkikone 2 on valkoista kraftlineria tekevä kone ja sille haemme nyt muita tuotevaihtoehtoja. Simpeleellä haemme uudistuksia mekaanisen massan valmistuksessa, kartonkikoneen päällystysosalla ja myöskin jälkikäsittelyssä. Ja pidemmässä juoksussa Simpele tulee tarvitsemaan uuden voimalaitoksen. Nykyinen voimalaitos on 70-luvulta. Ja Kyröskoskella Kyrön kartonkitehtaalla tavoitteena on parantaa näiden barrier-kartonkien suorituskykyä. Nämä barrier-kartongit tehdään meillä tuolla Kyröskoskella, eli sitä laatua pyritään parantamaan ja myöskin loppukäyttöalueita sitten laajentamaan edelleen. Ja mitä tulee Simpeleen ja Kyrön näihin investointien arvioituun kokonaiskustannukseen, niin kuin normaalien ylläpiteinvestointien, pienkehitysinvestointien päälle, niin arvioidaan, että se panostus on noin 250 miljoonaa euroa seuraavan 10 vuoden aikana. No sitten meidän osinkopolitiikkahan on jakaa vähintään puolet nettotuloksesta osakkeenomistajille, ja tänä vuonna, ja sitä on hyvin määrätietoisesti tietenkin toteutettu tässä viimeisten vuosien aikana, ja nyt tämä ehdotettu osingonmaksu tältä vuodelta, siis viime vuodelta, on 25 eurosenttiä osakkeelta, eli yhteensä nafti 90 miljoonaa euroa, joka on noin 94% meidän viime vuoden nettotuloksesta, ja osingon maksupäivä olisi, jos tämä hyväksytään, niin 9.4. tänä vuonna. Yhteenveto. Viime vuosi oli vähän niin kuin peilikuva toissa vuodesta, mitä tulee tähän markkinatilanteeseen, eli heikompi markkinatilanne niin kartongissa kuin sellussa, ja se rasitti sitten viime vuoden tulosta. No, kannattavuutta ja rahavirtaa turvattiin sitten optimoimalla myyntiä ja myöskin tilapäisillä lomautuksilla täällä Suomen tehtailla. Ja käyttöpääomaa tehostamalla, eli viime vuoden rahavirtahan oli parempi kuin toissa vuoden rahavirta. Suunnitellaan uusia investointeja Husumiin, Kyröskoskelle, Kyrölle ja Simpeleelle. Mitään tehdasta tietenkään unohtamatta, kaikkia me viemme eteenpäin, mutta nyt isommat panokset laitetaan näihin edellä mainittuihin tehtaisiin ja myöskin sitten kiihdytämme tätä meidän tuotekehitystyötä ja matkaa kohti fossiilittomuutta.
Eli kaikissa näissä äsken mainituissa investoinneissa eri tehtailla on myöskin tämä fossiilittomuuskulma, eli kehitämme sitä kohti sitä 2030 tavoitetta, jolloin koko tuotanto ja tuotteet pitäisi olla fossiilittomia. Ja sitten muistutuksena, vaikka viime vuosi olikin heikompi kuin toissa vuosi, mutta kasvumarkkinalla olemme, eli nämä ensikuitukartonkien pitkän aikavälin kysynnän ajurit ovat ennallaan, ne eivät ole sieltä minnekään muuttuneet ja sitä kautta uskomme tulevaisuuteen ja katsomme luottavaisesti metsäpuuden tulevaisuuteen kaiken kaikkiaan. Mutta tässä puheenjohtaja, arvoisat osakkeenomistajat, oli esitys, oli katsaus